Ja taas jatkamme. Viipuriopas suomalaisille. Lasse Erola. Mukava kirja. 50 kiinnostavinta nähtävyyttä. Ja nyt lähtee 12. Se on nimeltään Lukitun huoneen aarteet. Sahateollisuudella, puutavaran viennillä ja laivan varustuksella rikastuneella Vaalin kauppiassuvulla oli talo keskellä Viipuria, Linnankadun ja Vesiportinkadun kulmassa. Oikeastaan sen keskemmälle Viipurin vanhaa kaupunkia ei päässyt. Vaalin talon dramaattisimmat vaiheet liittyivät talvisodan viimeisiin päiviin. Talo asui silloin konsuli Harry Wall, 1869 syntynyt ja 1940 kuollut, kauppahuoneen perustajan pojan poika, joka on jäänyt historiaan erikoisen ja kalliin harrastuksensa takia. Hän keräsi arvokkaita jousisoittimia. Harry Wallin viulujen kohtaloa selvittänyt Maija-Stiina Roine kertoo, että Wallilla oli niin paljon rahaa, että hän saattoi ostaa minkä viulun tahansa. Lähinnä hän keräili kaikkein arvokkaimpia Stradivarius, Guarneri ja Amati-viuluja. Niitä hän kävi ostamassa Lontoosta, Stuttgartista, Berliinistä, New Yorkista, Pariisista. 1930-luvun lopulla hän omisti ehkä koko Euroopan huomattavimman yksityisen jousisoitin kokoelman. Se oli asunnon yhteydessä lukitussa huoneessa. Helmikuun lopussa 1940 Viipurin menettäminen alkoi jo näyttää ilmeiseltä, kun Puna-armeijan tykistö moukaroi kaupunkia. Lähimmät ammukset osuivat vain 20 metrin päähän Vaalin talosta. Harry Wallista itsestään ei ollut viuluaarteiden pelastajaksi. Hän oli saanut vähän aikaisemmin vakavan sairauskohtaukseen ja hänet oli viety Porvooseen hoidettavaksi. Pommitusten keskellä viulutaiteilija Onni Suhonen ryhtyi pelastamaan ystävänsä ainutlaatuista kokoelmaa. Hän sai suojeluskunnan esimieheltä kuljetusluvan viuluille ja henkilöauton käyttöönsä. Hän onnistui kuljettamaan turvaan 33 arvokkainta soitinta, 4 selloa ja 29 viulua. Näiden yhteenlaskettu nykyhinta olisi miljoonia euroja. Loput 50 viulua oli jätettävä pommien tykkitulen ja vihollissotilaiden armoille. Harry Wall kuoli myöhemmin samana vuonna. Hänen perheensä joutui myymään pelastuneet soittimet paljon niiden todellista arvoa alhaisemmilla hinnoilla päästäkseen evakossa uuden elämän alkuun. Soitin kokoelma hajautui eri puolille maailmaa. Harry Wallin ensimmäinen Stradivarius palasi Suomeen vuonna 1986, kun OK:n taidesäätiö osti vuonna 1702 valmistetun iiriläisen huutokaupasta Japanista. Se on ainoa Harry Wallin alkuperäisen kokoelman Suomessa oleva viulu. Ja Wallin talo asuinrakennus Linnankadun Krepostnaja Uulitsa 8 ja Vesiportinkadun Uulitsa Vodnoi Zastavi 2 pitäisi sanoa kulmassa. Rakennuttaja kauppias Christian Didrik Bartram. Rakennus on valmistunut vuonna 1795.